Mä toimin Jella Sauce Bulagin toimitusjohtajana ja myös sitten ihan kaikissa meidän toimissa mukana. Huomaan niin kuin muistakin kuin itsestä, että on semmoista paikallisylpeyttä. Tosi monella toimijalla niin on aika vahva semmoinen yhteishenki. On paljon tämmöisiä yhteisiä tapaamisia ja näitä, missä pääsee sitten muita tapaamaan ja tehdäänkin tosi monen kanssa yhteistyötä tavalla tai toisella. Vastaanotto täällä muualle muuttaneena niin on ollut tosi hyvä. Täällä kunnioitetaan ja osataan nähdä se hyvä siinä, että tuotteet tehdään paikallisesti ja lähellä. Aina ollut aikamman intohimo kokkaamiseen ja tekemiseen ja jollain tavalla siihen liittyen koko elämäni ollut töissä. Ja ihan asumisen hintataso ja muut on niin toisella tasolla kuin pääkaupunkiseudulla, niin täällä sitten pystyy oikeasti ottaa sen hypyn siihen tuntemattomaan ja pistää oman yhtiön pystyyn ja sitä kehittää. Vapaa-aika tulee täällä vietetty hyvinkin paljon lasten ehdoilla ja paljonhan ulkoillen ja luonnossa olemaan. Et täällä on todella hyvät mahdollisuudet vaikka ja mitä tekemään. Ihan muutaman kilsan päässä kotoa löytyy useampi uimapaikka ja talvella täällä on hyvät sitten luistelumahdollisuudet ja hiihtomahdollisuudet. Tykkään siitä, että täällä kaikki on sopivan lähellä. Täällä oikeasti välimatkat on lyhyitä, mutta sitten kuitenkin Helsinki on tosi lyhyt matka täältä. Täällä oli paljon tuttavia, niitä kun tapas ja heidän kanssa jutteli. Ihan vaan se, että kysyi, että mitä kuuluu, niin vastaus oli yleensä jotain muuta. No duuni. Täällä tuttavilla oli muutakin kuin se työ. Elämän tahti on mun mielestä täällä vähän toisenlaista ja keskitytään muuhunkin siihen pelkkään työn tekemiseen.